sanotaanko vielä toisenkin kuin kysymyksen. Kuinka paljon keikkaelämää on, että tuota, miten se, että oliko tätä alkoholitilpitystä minkälaista? Ei yhtään. Joo. Eli ei kunnon muusikko. Joo. Nythän nämä sormet tahtoo ja muisti tahtoo jo tässä iässä olla, että välillä ei muista, että mikä osa se milloinkin piti soittaa, mutta jotakin osia soittelen ja laitan sitten vähän lisää omia, niin aika paljonkin välillä laitan. Ja dominovaltti nyt ajatteli, tämä nyt ei ole ihan siitä vanhemmasta päästä, mutta kuitenkin harmonikka.